Tiikereiden passari Kasper Vuorinen, kova taistelu alku. Hait sieltä palloa katsomosta asti, mutta vaikeaa kaksi erää taisi olla tänään täällä Tampereella. Joo, valeva oli tosi hyvä kaksi ekaa erää, että tuli todella kovalla syötöllä ja onnistui siinä. Ja siinä ei ole mitään sanomista, että kolmas sitten tiukempaa ja se ei käänty tänään valeballa. Miksi tänään oli niin tosi vaikeaa? Vastaanoton kanssa oli ihan selvästi ongelmia ja sullakin oli vaikea saada niitä palloja passattavaksi. Joo, mä en laita kyllä ihan hirveästi meidän vastaanottojen piikkiin, että siellä oli todella hyviä syöttöjä. Että kunnia siitä valeballe ja Kokkolais jatketaan. Eli valeballi tänään sairaan kova? No kaksi erää oli kova, että ja kolmenne sitten vähän tiukempaa. Kolmas oli mukavan näköistä peliä ja Tigerit heräs ihan selvästi ton tauon jälkeen. Mitä siellä kopissa oikein? Laitettiin vähän tulta menoihin. Joo, sovittiin, että mitä aletaan tekemään ja siitä parannettiin, niin jatketaan siitä. No mites oma pelaaminen taas takaisin kehissä ja hyvältähän tuo näyttää tuo passaaminen. Onko totuttelemiseen mennyt oikeastaan se yksi sekunti vaan? No ei, kyllä tuossa koko ajan ollaan reenattu ja pelattu, että ei siinä sen kummempaa, että jatketaan tästä. Elikkä Kokkolaan jäähalliin, siellä oli tietenkin kotikenttä, tämä oli Valepan kotikenttä, niin Kokkolassa tietenkin sitten on ihan uudet kujet ja uudet sävelet. Nimenomaan, just näin. Mitä pitää parantaa vielä? Lentopalloa. Kiitos ja tsemppiä. Yes, kiitos.